No niin, ja tervepä terve arvon katselijat, se on Tikru Kakkonen paikalla ja jatketaan Batman Arkham Knightin parissa. Ja sieltä taas Random Tugit. Tästä on muuten jumpscare ihan selkeästi. I gotta say that it is good to be back. Gotham just wasn't the same without me, was it? I mean, Scarecrow's the biggest bad guy in town. Not for long. Joo, ja tosiaan viime kerralla vedeltiin sivutehtäviä oikein mukavasti. Tehtiin itse asiassa näitä kaikkia muistaakseni, mitä tässä nyt on, niin yhden verran. Ja joo, erittäin hyvä maku jäi tästä sivutehtävätarinasta. En tiedä, tuleeko tähän tosiaan vielä näihin väleihin esim. Lisää sivutehtäviä. Olisi ihan nice, jos tulisi, mutta erittäin hyvä maku jäi kyllä näistä. Mutta me tosiaan jatketaan tänään ehdottomasti. Pääjuonen parissa, ja Oraclehan meillähän on vähän tässä niinku keissinä, niin se kidnappattiin ja me selvitettiin sitä silloin toissa kerralla sitä hänen kohtaloaan, ja koskaan muuta. Niin mitä me tuossa jumpscareista puhuin, niin se tosiaan liittyy tähän Mad Battiin, joka tosiaan tehtiin viime kerralla, ja se vissi nyt olisi taas tällainen skenaario, että tässä ei varsinaisesti tästä lokaatiota. Niin me viime kerralla oli vähän paskat housussa, että jossain vaiheessa se tulee taas. Se jumpscare tulee jossain vaiheessa, mutta mä yritän olla pelkäämättä sitä liikaa. Se sitten, mä säikähän sitä joka tapauksessa, niin ei siinä sen enempää. Mutta joo, mennään varmasti eteenpäin. Eteenpäin, eli joo. Ja tosiaan viime kerralla vedeltiin toi Firefighterin pelastus tohon loppuun ja mentiin itse asiassa vähän eteenpäin. Eteenpäin silloin, mutta siihen ei saatu saveä, joten mä jatkoin tosta aikalailla siihen, mihin se oli saivannut, joten mennään takas sinne pääkallopaikalle, mihin viime kerralla itse asiassa lopetettiin. Mä en nyt olisi voinut tuoda tänne, mutta tässä et kauaa mene, kun viitalla liitellään. Mut joo, se ei väärä, kun tämä. Joo, ja se on täynnä tankkeja. Joten mä veikkaan, että kaiken järjen mukaan mun pitää taistella noita tankkeja vastaan. Mä en usko, että tonne pystyy sniikkaamaan. Joo, eli tohon pitää parkkeerata. Joo, okei, okay, noniin. Eli se on sillä selvä. Kutsutaan Batmobile paikalle ja pistetään suut makiaksi. Mutta ennen sitä mulla oli tää yksi piste, tai piste, kun upgradeja. 4 pistettä, ja mä itse asiassa taisin laittaa nää viime kerralla, mutta se ei sitä tallentanut. Ja mä en muista tarkistaa, että mikä se oli, joten mä nyt vedän tän ihan uusiksi. Miksi muuten itse asiassa... Niin mä en oo tuota kolmosta, joo. Eli kun meillä on Batmobile taistelu, niin... Joo, itse asiassa me pistettiin täältä joku, eikä pistettykin. Joo, se oli mun mielestä joku... Olisiko se itse asiassa peräti niinku... Tää. Joo, mä otan nyt ton joka tapauksessa. Joka tapauksessa, mutta joo! Mitäs tää tässä toimii? Se oli left trigger. Wow, se tuhoutuuks tää nykyään yhdestä? No niin, ei vaan. Joo, heavy contact on. Joo, okei, nyt niitä rupee puskee sit taas joka suunnasta. Mä kokeilen... No en mä kyllä. Pistetään ohjukset. Ohjukset saman tien. Teitä on paljon täällä. Okei, jotkut näistä tuhoutuu heti ja jotkut ei. Mä en tiedä riippuuko se tosiaan siitä, että mihin sä ammut. Muuten osuu. Mihin kohtaan sä tankkia ammut. En yhtään tiedä. Riippuuko siitä, koska tossahan tosiaan noissa upgradeissa. Upgradeissa on eri damake niin kuin osuudet niin sanotusti. Nää on erilaisia, mutta nää ei vissiin kaikki samanlaisia nää tankit. Näkö ihan väärin. Joo, wow, nyt sinne ohjukset. Mä en kyllä millään uskalla odottaa tonne. Että ne olis kaksi palkkia. Mutta osuu, ei osu. Onks mä ottaa vielä niin kuin yhtään damake? En vissiin oo. Ihan maagista. Maagista. Mä en tiedä saaks tätä jonkun saavutuksen, jos jonkun taistelu vetää ilman sitä, että ottaa damakea. Siis joo, mä en ottaa yhtään damakea.
se meni niinku täydellisesti, koska olen expert. Alfred, I'm at the tunnel entrance. Open the doors. Just a moment, sir. I'm accessing the building's security mainframe. Joo, yeah, jonkunlaisen viemäreen nyt sitten. Oli tarkoitus mennä. Alfred, there's another blast door. I need you to open it. Oh dear. It seems they've locked me out of the system. They must know you're here. Don't worry, Alfred. I'll find another way in. No niin, siinähän se olikin jo. Ja näyttäis lovan ainakin jonkun verran vihollisia tuolta. No mitä mä nyt teen? Tuo takana. Mites tää toimii? Joo, ihan vaan kaasulla. Kaasua, komissaario Palmu. Eli hyppääks mä nyt ite niinku tonne? Ei, se ei menny niin hienosti mitä mä olisin halunnut. God damn it. Joo. Getting there. Hey, I haven't heard from Barbara for a while. Is she okay? She's fine. She's working on something for me. It's important. But she's safe, right? Don't worry, Tim. Just keep working on that cure. Aika julma niinku. Ei kerro. Kerro mitään, vaan haluu, että pysyy keskittyneenä. Joo, siellä näköjään on, joo, 3 tankkia ainakin. Olisiko tää nyt ihan niinkun... Mites tää nyt sit toimii? Joo. Explosive gel. Ja... Mites tää räjätetti? Detonate. Noin, joo. How very me of you! Though I can see why you didn't tell him after old Jimbo's hysterical overreaction. Neat. Still, if you cared about Barbara the way that little sidekick of yours does, maybe she wouldn't have got kidnapped in the first place. Voi jokeri, miksi sä oot tommonen? They're star-crossed, Patsy! Like me and you. Miksi me ei voida nyt kavereita, kun sä oot kuollut? Miksi sun pitää tommonen vieläkin? Voitko nyt räjätä? Onks kaikki hyvin? Ei vissi. Kaikki ei oo hyvin. Täällä ei oo muuta. Revitään venttilukko auki ja... Katsotaan mitä me käytetään. Eihän me voida mennä tuonne taistelemaan, koska siellä on noita tankkeja. Wow! So let's recap. Barbara's kidnapped, and let's face it, probably dead. You're lying to Loverboy Wonder about it, and dear old Jim's marched off on his lonesome to save the day. Kyllä tää vähän nyt haiskattaa kyllä juonelta. What's your best day at the office, Bats? Something on your mind? Joo. Eli kuten peli meitä ihanasti opastaa, niin... Käytetään jo ensimmäistä pelistä tuttua Lion Launcheria. Mitä tää tekee? Okei. Eli joo, eli tosta vaan. No. Se on tämä. You can't force him to slave over your cure. Boost break. Joo. Mikä tää aika samaa settiä. Tää varman päälle noin. Ja... It's win-win. Pitääks mut niinku mennä tonne vai niinku? You think it's really gonna fix your nasty case of jokeritis? Mä etten keskity sun yhtään, kun mä keskityn tähän pelaamiseen. I'm lingering. We both know there's no cure for me. No joo, sä oot kyllä kuollut, niin kuin ettei sä tiedä vielä. Joo. Remember when it was simple? Back in the old days, it was just you. Pystyks mä niinku menee vaan tonne? A regular war against crime. Joo, tosin mä täältä pääsen mihinkään, mutta... Okei, joo, tuolta mä heitän. Heitän tota... Tämän. Eli täältä ja siinähän se on näitä... Näin! Mikä se avas? Siis se avas Stone. Mutta
Aivan joo, tässä oli tää, jotta tämä itse asiassa olisi ehkä niinku muistanutkaan ilman vinkkiä. Ei tän, että se pystyy uudestaan. No, otapas nyt se. Se pystyy uudestaan. Miten tää niinku käytännössä toimii? Mun olisi pitänyt... Mä missäs... Kuinka pitkään sä meet? Pättis nyt. Eli siis... Näin ja näin. Wow! Nätti, hei nätti. Siis mä mun nyt sori, mut menee jokerin ihan nää sun hepinät. Jostain Taliasta sä puhut, joka tosiaan oli... Arkham Cityssä tai Originsissa. Tai Originsissa. You see, people trust you. They believe in you. They follow you into your war, and you are about to get them all killed. Joo, nyt ollaan täällä. Siis niinkun... Mitä tuosta tapahtuu? Pystyks me niinkun... I need to find a way to bring the Batmobile through before I engage them. Okei. Mut siis mä mietin vaan, että olisiko toi niinku patarangan paikka toi. Okei, ei. Onks tää ihan, tää vissi vaan ihan tällainen hiippailu. No niin, siinähän on. Hold. Joo. Eli mun pitää vissiin... No tämähän nyt menee... No tämähän nyt menee kätevästi. Wow. It's Arkham Knight himself! Oh shit. You're not going anywhere. Try weave titanium coated armor plate. Nice. Unless you know exactly where to shoot. Ah. Even better than I remember. It's gonna make it even more satisfying when I kill you. Oh, and don't worry about Barbara. I'll take better care of her than you ever did. Batman's in the control room. Show him what happens when he messes with my city. Ei mennyt nappiin. Tai ei Arkham Knightia vastaan vielä ainakaan taistella. Oppa nyt rehellinen. Tiedätkö sä kenessä puhut? Mitä B ja... Joo okei, okay, sä oot näitä tyyppiä. Okei, joo, en ehkä mene sinne, koska siellä on tosiaan kivoja tankkeja. Wow, mikä sä oot? Mitä te ootte? What the fuck nimenomaan? Mitä? Wow, mä nappasin sen ilmasta. Näittekö? Joo. Nyt! En tykkää teistä kyllä nyt yhtään. Jättäkääpäs nyt mun rauhaan. Mä hakkaisin mielelläni tämän ison kaverin tästä pois. Okei, nyt hän rupeaa vähän niinku vaikuttaa... Vaikuttaa vähän niinku ekalta vaikeammalta taistelulta. No niin! Kyllä! Mitä helvet. Joo, se on... Mä tosiaan tässä vähän niinku ihmetellyt, että kuinka helppoja nämä taistelut on ollut tähän mennessä. Niin tota... Joo. Saadaan me vähän haastaa. Joo. Mä en edelläkään tiedä ihan näistä miakkamiehistä, että miten näihin pitäisi suhtautua. Vissiin mä en tiedä, käyks niihin ihan peruskaunterit. Kyllä ne vissiin käy. Ne on vaan tosi vähän niinku nopeampia. Ne tekee tosi ihan ihmeellisiä hyppyjä. Mä en tiedä, mitä tää tapahtuu, mutta ei se mitään. Wow! Mä en tiedä, pitäisikö mun... ...hoitella sut eka vai... ...teet kaikki muut. Sä teet taas ihan ihmeellisiä hyppyjä kyllä. En tykkää susta yhtään. Nyt! Pitää tehdä asioita. Nyt taas. Tää on todella onnetonta tää mun pelaaminen tällä hetkellä. Hyppä! Hyvä mies. Wow.
Joo, tota vastaan mä pystyn tavallaan tehdä muunlaista counteria kuin niin kuin tollanen puolustava counteri. Nyt mä taas sekoon kyllä. Joo. Teet enää kaksi. Teet enää kaksi. Oo, sä tuut sieltä. Sut laitetaan välillä. Hakka, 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 hakka. Nice. Oliko siinä? No joo! Sai ei ei vaan itelles. Sit pitäis niinku tapahtua asioita. Miks mä pystyn tekee tolle mitään? No niin, nyt mä pystyn, kiitos. Level up, herra jumala. Se on totta, kyllä. Pystytkö mä niinku nyt koolaan? Near road. Forgot about the car? Lost the keys? Hand me over the remote and I'll give it a go. Mä en usko, että pystyn sulle antain tavoin, mutta pitäis vissiin päästä niinkun lähemmäks. Pystytkö mä tekee sulle mitään? Mitäs nyt helvetä? Pystytkö mä rikkoa tän muuten? Todennäköisesti en. Nyt on taas väärä näppä. Mä mietin vaan, että explosit setitä, pystyisikö tän? Okei, ei pysty. Ei pysty sitä rikkoa. Sitä rikkomaan. Täytyy sanoa, että on hemmetin hiostava päivä, niin tuntuu, että niinku hikeä pukka. Mut siis mitä mun niinku... Siis joo, mä en pysty niinku tota. You must be standing near a road or looking at a road. No, mä katon tässä niinku. Mitä mun pitää tehdä? Ai. Siis mä en kyllä keksi niinku spreijaa sitä. Mä tahtoo spreijaa. Ei se voi olla näin, tässä olisi niinku mitään ideaa. Ei. Voitko niinku detoneittaa sen? Siis onks mä et ihan idiootti vai niinku vaan vähän idiootti? Vai siis pitääks mun niinku tästä nyt painaa vielä jotain? No, tosta pois. Ei, kun mä painoin. Siis mitä tää itse asiassa teki tää, mitä, kun mä painoin tästä? Siis avasko se vaan tän oven? Koska niinkun... Ei, tää ei anna mitään. Mitähän nyt helvettiä? No, että taas pelailua tehessä, niin... Vähän tällainen idiotti olo. Siis se menee niinkun tohon. Mä en kyllä, en taju. Pääseks tonne ylös? Ei sinne kyllä niinku pääs. Niin kun pelailua tekee jää tälleen niinku, koska tässä ei niinku mun mielestä edes tunnu olevan varsinaista puslea. Niin tulee jotenkin tosi idiootti olo kyllä. Siis niinku mitä helvettiä? En mä pysty sitä kutsumaan. Häh? Nyt niinku... Siis mä en nyt niinku ihan oikeesti, mä en ymmärrä. Koska tää tankki nyt blokkaa tästä ton. Eli siitä mä en pääse. Tuolla ei oo mitään mun mielestä. Ylös ei pääse. Pitäisikö mä itseasiassa niinku tapata itten? Joo. No ainakaan tässä ei oo mitään bugia, mutta ihan niinku just in case. Voitko tappaa? Kiitos. Mä toivon, että mä en joudu ottaa tuota taistelua uudestaan. Se olisi vähän ikävä. Bat, you big kidder. You don't fool me. Bats? Bats! Bats! Katsotaan mistä se ottaa ton. Ton savein.
Joo, okei, se ottaa tästä. Joo. Ja tota... Sit me avataan tää... kohta. Otetaan tää ja katsotaan tarkkaan, mitä tää tekee. Tekeekö se mitään muuta kuin avaa ton? Ja se avaa ton toisen oven tuolta. Joo. Mutta tota niin kun... He must be standing near a road or looking at a road. Mä en kyllä niin kun... Forgot about the car? Lost the keys? Hand me over the remote and I'll... Mitsistä Nyt mua niinku oikeesti rupee vähän ärsyttää, että mä en näin tyhjä. Siis niinkun... No niin, sit niinkun näkee taas, että pit... Siis tää on just niinku taas näitä, kun et pelaa niinkun... tarpeeksi säännöllisesti, niin unohat näitä asioita. Sielläkin nyt on varmaan niinku jengi huutanut naama punaiseen ruutuun viimeisen 5 minuuttia, vaan kuinka on tossa, että menikään. Että käytä niitä sun kätkettejäs. No niin, joo, kyllä. Meillähän oli tämä remote-mahdollisuus. Ja pystyks me niinku, katsotaan. Tää on niinku kunnon vauhti. Kunnon vauhti. Ja sit mennään. Boom! Terve Vaughn. Nyt on vähän ahasta, nyt on pikkasen ahasta. Pikkasen ahasta, ei mitään hätää kumminkaan. Nice, miksi mä otin ton taistelumoodin pois, sitä mä en tiedä. Saa niinku siinä ihan vieressä. Kuinka paljon sä oikein kestät sitä osumaa? Onks siellä vielä? Onks täällä vielä ketään? Täällä ei vissiin oo. No sinähän nyt oot tietysti siitä. Näin! Joo. Joo. Olisi ehkä pitänyt tajuta nopeammin, että kun ei nyt kerta kaikkiaan täällä näy mitään, niin sitä rupee miettimään vähän muita asioita. No. Koitetaan muistaa jatkossa näitä uusiakin asioita. Okei. Täällä jotain mulle. Siinä on toi yksi tankki. Niin nyt mä pääsen vissiin sulla tekee asioita. Tää on niinku aika raasti yhdellä kädellä vaan silleen niinku. Ei. Pätti se ei niinku pidä juuri minä. Wow! Mikä lakipiikki. Nyt niinku... Batmobile bitches! Mites tää toimii? Joo, eli ohjuksia. Mikäs? Side swipe. Se on vissiin, jos on niinku lähellä, niin se pystyy tavallaan niinku heittää pois pelistä. Oletan ainakin näin, että siitä tarkoittaa. Nice! Joo, eli näitä ei tarvi pelkästään ohjuksilla tavallaan, että... Joo, pystyy tolleen blokkaan. Juuri näin, no niin. Kiitos tästä. Tästä infosta. Joo. Vielä varmaan... Wow, nyt meni pitkäksi. Mä en kyllä yhtään muista taas niinku näitä... namiskoita, mistä se slaidasi ja... Mistä se teki mitäkin? Tässä on X, josta se veti sen slaidilla. Joo, vähän pääsin teksyttää. Tullaan taas back on track. Vielä kaksi. Kaksi osumaa varmastikin. Ei ollut kuin yksi! Ei ollut kuin yksi! Nice. Missä sä nyt oot? Sä oot... The driver isn't the Arkham Knight, but he'll know where I can find him. Talk! Tai muuten Pattis on vihainen. Mitä tää tapahtuu nyt? Peli. How does it feel to be chasing the wrong man? Oh.
is the Arkham Knight? You won't find him! You think I didn't know you were tracking my broadcast location? Here's a lesson, Batman. I know how you think, which means I know how to beat you. Where is he? Where is he? With Barbara Gordon. She's ours now. Can you imagine what the Knight's going to do to her? What are you doing? No! You can't do this! Ah! Mä en haluais nyt niin kun ehkä kumminkaan jyrätä sitä. Onks mulla niinku pakko vetää tää niinku? Where is he? He's gone to see the little man, the penguin. He supplied the safe houses for the attack. The knight's gone to pay him for his services. That's it. That's all I know. Pystyks mä niinku... No more! Remember something else? He uses a refrigeration company as a front. The trucks distribute weapons throughout the city. What's it called? North. North Refrigeration. Thank you. Aika brutal. Brutal. Living hell. Saavutus avattu. Alfred, I need you to find out everything you can about North Refrigeration. Of course. May I inquire why? Penguin supplying arms to the Arkham Knight. And right now, he's the best lead we have to finding Barbara. I'll look into it right away, sir. Ah, I can see Mr. Fox is trying to contact you. Lucius. Mr. Wayne, your new Batmobile upgrade is ready to deploy. The Batwing is en route to Grand Avenue. Joo, eli siis se oli se vissiin, joka me valittiin. Valittiin, tai no vähän itse asiassa vahingossa valittiin. Sir, I've discovered an exploit the Arkham Knight was using to broadcast via your gauntlet. Rest assured that all of our communications are securely encrypted. Should I lock him out to prevent further disruptions? Keep the channel open, Alfred. The more he talks, the more I know about him. Very well, sir. Joo, ja täytyy itse sanoa, että mä en oo ihan varma, oliks toi nyt se skenaario, mistä mä kuulin vähän etukäteen, että mikä olisi yksi syy, että minkä takia tää sai K18 ratingin. Jotenkin mä muistan jotain tällaisesta niinku autolla. Siis mä en tiedä, olisiko tossa ollut niinku, eikä sit ois sen täällä mahdollista niinku vetää se ihan loppuun ja ajaa niinku se päämäsäks. Eihän se nyt silleen voi olla tehty. Mut jotenkin mä muistan, että tommonen skenaario olisi liittynyt jotenkin siihen. En tiedä. Tää me luettiin viime kerralla, se on näköjään jäänyt ton savejäkin, mut saatiin The Penguin, joka on erittäin coolin näköinen tässä. Täytyy sanoa, että niinkun, just niinkun, mikä tässä pelissä tuntuu ainakin graafisella puolella varsinkin olevan, että ollaan niinku pyritty realismiin. Niin siis täytyy sanoa, että tämä Penguin on todella, todella niinkun, realistisen näköinen verrattuna esimerkiksi niinkun aikaisempiin peleihin. Oswald Chesterfield Cobblepot, Black Market Racketeer. Ei mikään vissiin ihan hirveän pitkä kaveri, ja mä en muista miten toi senttimetreiksi menee, mutta on kyllä niin kuin aika lyhyt mies. 41 vuonna tullut, erittäin vanha hahmo. Mä itse asiassa tiedän minkä takia mä en ole nyt näitä alun perin lähtenyt lukemaan, koska en näitä niin pitkiä oo. Ja jotenkin nyt tuntuu tässä vaiheessa enää tyhmältä, että mä näitä lukisin. Se oli ehkä vähän jotenkin hölmö päätös itseltä. Joo. Ei tosiaan rikkaaseen perheeseen syntynyt. Ja sitten tuli perheelle vähän niinku vaikeita aikoja ja sitten siirtyi rikollisuuden puolelle. Joo. Okei, tässä puhutaan Arkham Citystä. Okei, joo. Criminal and Financial Mastermind. Niin, eli se on kumminkin niinku taistelussakin ihan niinku ok. Joo. Ja täytyy sanoa, että oli erittäin mukava toi lähitaistelu tosiaan tossa. Mikä selkeästi oli niinku vähän vaikeampaan suuntaan. Kerran ja kuoltiin. Niin tähän pitäisi jäädä. Saadaan päivitetty Batmobile.
Vai asentuuko se nyt? Se asentuu vissiin niinkun. Sir, we just tracked a fast moving aircraft heading in on Grand Avenue. This thing just pulled a J-turn clocking in at 12 G's. I don't know anything that can do that. I do. Show him what it means to go to war. Okei, niin se vaan asensi meidät tämän päivityksen. Me ei saatu niinku kokonaan uutta. Weapons generator Mark 3 allows the user to overcharge secondary weapons, increasing their offensive capability. Overcharges weapons and increases offensive capabilities. Overcharges weapons. Destroy targets to store weapon energy. Joo. Mä tosiaan vähän niinku vahingossa muistaakseni silloin. Mitä? No niin, sai ei. Saatiin heti. Mä en tiedä mikä takia mulla oli noin niin kuin heti täynnä. Kyllä teitä nyt riittää täältä. Mä en tiedä ihan tarkalleen, tarkalleen tiedä, että mitä toi nyt käytännössä teki. Mä oon vähän niinku unohtanut. Mikä missille loppu? Miten mä ton? Ei kun se oli vissiin, se oli joku oma näyttö. Noin näitä. En mä muista mitä tossa. Vulkankaan. Okei, se oli just se. Joo. Vulkankaan. Pitäis sitäkin muistaa sitten käyttää noissa tilanteissa. Saadaan. Oh just. Tää niinku ampuu kolme kerralla. Tää vissii vähän niinku. Wow. Isomman luokan. Peli. Joo. Sir, I've been looking into North Refrigeration as you requested. It seems Master Grayson has been investigating them for some time. Good. Tell him to send me what he has. He insisted on seeing you in person, sir. He's on his way from Bloodhaven with the pertinent information. He'll meet you on a rooftop overlooking the Ranelagh Ferry Terminal. Thanks, Alfred. In the meantime, sir, scans have established that the Arkham Knight has mobilized his senior lieutenants in armored personnel carriers throughout the city. We currently have a lock on one such vehicle, should you wish to intervene and remove them from the battle.